Hyvää huomenta, kutakuinkin. Tai no päivää, katsoa meneekin jo. Osa 60. Elikkä. Seuraavaksi Elite 4 kolmoskouluttaja, jota tässä juuri hieman funtsimme, että se mahtaa olla tollanen kummitus kautta poison. Jamppa. Typy. Mummo. Vanha mummo. Vanha kääkkä. Ja päädyimme laittamaan tosiaan nyt Tenniksen etunenään. Katsotaan miten käy. Niin, onko siinä muuta? Lähdetään taistelemaan. Eikä siinä muuta. Meillä on HP:t ihan hyvällä mallilla ja... Ei se auta. Here we go. Olen Agata Elite 4:sta. Tammi otti paljon kiinnostusta sinuun, lapsi. Se vanha olutmerkki. Joskus oli joskus kovaa ja komea. Seitä on vuosikymmeniä. Nyt hän haluaa vain räppläillä keitäksiään. If you get what I mean. Hän on väärässä. Pokemonit ovat taistelua varten. Rieska, näytän sinulle kuinka oikea Raineri taistelee. Vai että on Oukki ollut joskus komistus ja tykkää nykyvuosin vaan räppläillä. Oh no. Vanha mummo. Joo, kengarihan sieltä tuli niinku muistelitkin. Joo, no, kokeillaan vetää heti Earthquakeit. Lol. Ai niin, hypnoosis tosiaan. Joo, meillä on Pokeflita. Joo, tuo on. One hit KO. Yep. With a crit. Aha. Nice. Golbat. Vois pistää timpan. Sounds like a plan. Mm-hmm. Tuon kieli. Nuo silmät. Tuo on vaan niin... Se on vaan niin derp. Niin kuolepas. Hei hei. Timppahan krittaa paljon. Se on niin nopea. Niin, timppa on vittu... Timppa on oikeesti aika kovis kyllä nykyisin. Mm-hmm. Täällä on vaan levelinkin vielä. Hunter. Laitanko toivottavasti tennis? Laitetaan vaan. Vähän earthquakeja kehiin. Jos sieltä tulee joku hypnoosis, niin herätetään se saman tien. No, niin sen rinkiyttelit menee hukkaan. Of course. Maanjäristys. Earthquake kande. Se on aika jännä, miten se tosiaan osuu johonkin kaasuläjään, joka liijuu ilmassa. Näinpä, arvokka. Pidetään tässä on. Sitten nähdään kumpi on parempi, kun Sandshrew ja Ekans on niin kuin version exclusive Pokemonia. Aha, tosiaan niin tässä Bluessa ei löy Ekansia ollenkaan. Katoppas, niin. Se kaatu. Gengar. Ja vielä mennään. Joo, eihän tää ollut probleema. Joo, se on kyllä. Confuse ray, oh shit. Toivottavasti me ei isketä itteämme. Niinpä. Niin tennis näytä. Kyllä. Yeah. Kyllä. Fuck yeah. Tuleeko vielä one hit KO? Yeah. Kyllä. Tennis kritannu joka kerta. Eikä se kritannu, ja sehän vaan veti superia vaan minusta. Äsken krittas. No, ei se minusta ensimmäistä kaikkea. Kerralla krittas ja... Voi ei! Olet jotakin erikoista, lapsi! No, ihan tosi. Sinä voitat! Näin, että vanha olutmerkki näkee... Mitä vanha olutmerkki näkee sinussa nyt? Minulla ei ole mitään muuta sanottavaa. Juokse johonkin, lapsi. Selvä. No me päällä heitään. No, meneepä sinne. Mutta pahoittelen, aivan, syön keksiä. Aivan, nyt tulee lanse. Oh dog. Jos en muista ihan väärin, sillä on Gyarados ensimmäisenä, eli timpan heiniä. Pahin vihollisimme Gyarados. Tai no ei sillä ole pahin on, mutta... Jos ei kuole yhdestä, niin timppa on varmaan menoa sitten. Apua, se on Edward Twilightista. Kimaltelee auringonvalossa. Rieska, kyllä. Minä johdan Elite 4:sta. Sinä voit kutsua minua Seipääksi. Lohikäärme Raineriksi. Tiedätkö, että lohikäärmeet ovat myyttisiä pokemoneja? Ne ovat kovia napata ja kasvattaa, mutta niiden voimansa on äärimmäinen. Ovat virtuaalisesti tuhoutumattomia. No, oletko valmis häviämään? Nope. Sinun liikasi loppuu minulla.
No dog. Joo, kyrdos. Viis kasi. Oh no. Timotee, come on. Kyllä. Krittiä, krittiä, krittiä. Krittiä kehiin. Yeah. Ees kritti. Fuck yeah. No niin, katsotaanpas mikä sieltä tulee. Dragonair. No niin, ruiskuvuoro. Ruiskumies. No on kyllä aika mystinen Dragonair. No on ihme mato, jolla on helmiä. Nyt vedetään... Paljonko meillä on Blizzardia? Oh, huikeat 6. Mikä se PHP huppu saatiin 1 lisää? No käytetäänkö? Käytetään vaan. Sama noita nyt käyttää, kun ei tässä enää paljon ole koulutusta. Haastajia jäljellä, että ei sen puolella. Oho, bye bye. Dragonair. Sama taktiikka. Takniikka. Blizzardia vaan. Se on kyllä erittäin rikkinäinen tuo isku Blizzard, kun 90 se tarkkuus tässä ykköskineissä. Se on ihan kohtuullinen. Myöhemmissä geneissä se on. Ardactyl. Olisiko Timppu? Mikä? Ardactyl. Pysytään tässä. Okei. Okay. Supersonic. You fail at Supersonics. Sillä on Hyper Beam. Niin, Supersonic. You know. Se on niinku se keltainen Sonic lentelee ympärinsä. sillä ei ollutkaan Charizardia. Se oli... No ei tietenkään. Dragonite. Pysytään tässä. Vietäänkö taas Blizzardia? Joo. Sinne meni puolet Blizzardista, no eipä sillä... Kuha voideta. 22 levelinen. Kuoleeko se? Kyllä. Ei edes kritti. No niin, me ollaan kaikki muut niinku One Hit KOlla veetty, paitsi se hit on Lapras. Taitaa olla. Vihan myöntää, mutta olet Pokemon mestari. No, totta munassa. Älä mene sinne. En voi vielä uskoa, minun ohikäärmeni hävisivät sinulle, Rieska. Sinä olet nyt pornoliigan herkkusieni. Tai olisit ollut, mutta sinulla on yksi vielä haaste edessä. Sinun täytyy kasvottaa toinen kouluttaja. Hänen nimensä on Limppu. Hän voitti eliittinelosen ennen sinua. Hän on oikea pornoliigan mestari. Katsotaanpas vähän. Niin, onko se niinku ensimmäinen maailmassa, joka nyt on voittanut tämän vai? Näköjään. Joo. Sillä on varmaan se pitchotto taas ensimmäisenä. Niin, Timppa varmaan vetelee ekan. Mutta sehän on varmaan läpihuuto juttu, kun me ollaan se ennenkin hakattu aina. Just ennen tänne liikankin tuloa hakattiin vaan siitä. Se nähdään kohta. No, nyt mennään. Ton. No, miksi sä siihen eteen menit? Olisit nyt sivulla, olisi ollut hieno. Hei! Katselin eteenpäin sinun näkemiseksesi, Rieska. Minun hiton... mikä on rival taas? Vihollinen. No, kilpailijani pitäisi olla voimakas ja pitää minut terävänä. Stay sharp! Kun työskentelin Pokédexillä, katsoin kaikkia voimakkaita Pokémoneja. Ei vain sitä. Minä kosaasin tiimin, joka pystyisi minkä tahansa tyypin voittamaan. Ja nyt olen Pokémon pornoliigan mestari. Rieska, tiesitkö, että tämä tarkoittaa? Kerron sinulle. Olen maailman mahtavin mönniä. What is this music? Drama. Se on fruittariksi. Meillä on noussut kyllä vähän nuppiin tuo se niin mahtavuus. Mutta sori, me ollaan tapettu sut just ennen pornoliigaa aika monta kertaa sitä ennen ja me ei aloita kyllä hävitä nyt. Kerros? Ei, aika sama. Aika sama, okei. Tää voi olla vähän... tough. Onko mulla kukaan, että se kesä superio? Eikö ne ole psykiikki? Onko se superia edes? Siihen on vaan se kummitus. Aivan. Niin joo. Okei. Se on vaan joku, joka ottaa normaalit magiaa siltä sitten. Tässä joku, millä on paljon fyysistä iskuvoimaa.
No, tennis tai ruisku. Mä tennistä. No, sinkki. No, silläkin on aika latkinen. Ui, fuck. No. No, nyt se meni. I guess we're going with this then. Hetken mielihäiriössä painoin sitä. Oh well. Hyperhampaillaan. Superilla voi pitäisikö aloittaa. Eikö tällä ole aika kova defense? Ei, kun se, sillä on just heikko. Heikko defense. Perus defense. This should work. Okei. Okay. And lol. Well, I guess it was a good choice after all. Right on. Okei, nyt. Ruisku. Jep. Kyllä nyt mahtaa vähän limppua hävettää, kun on kaksi kuollut yhdellä iskulla. Ja taitaa kolmas lähteä tässä. Surffia vaan. Musta kyllä tuntuu, että se venusauri ei tuu kaatumaan. Joo, se ei tuu kyllä yhteen kuolla. Venusaurilla on niin hyvä spesiaali. Mm. Mutta kyllä sen fassi se aina hoitaa. Gyarados, timppakentälle. Timppa time. Tuo aina pelottaa mua. Muistuu siellä Pokemon toverissa. No niin, Pokemon toveri oikeesti vieläkin tuolla muistut, niin tuo mielen takaa sopukoilla hitto pelottaa, kun se saakeli raiskas meidät melkein. Saakeli soikoo. Rakon rake and all that shit. Arkanaina. No nyt se on viimeinkin arkanaina. Siis no rieska, mutta joo, ruisku. No rieska kentällä. Menee antamaan itse tuolle turpaan tuolle ton koiralle. Go me! Oh, that's a good doggy, Who's a good doggy? Who's a good doggy? You're a good doggy, what you? Arcanine used fire blast! Oh god! Ai, no! No! Nyt vois mä ottaa loova. Voi vimppu! Vaan, vai? Pelata varmaan päälle. Surf. No niin. Se saattaa kato hiilata. No niin, no okei, niin. Ei hiilata. No niin. Se tajus tilanteensa jo. Ei tästä tuu mitään perkele. Ihan OP-tiimi meillä kyllä. No, kieltämättä. Okei, nyt olisiko fassa. Ja mäkin oli silleen, että voitetaankohan me tätä liikaa, mutta... En mä tarvinnut käyttää varmaan potioneitakaan, kun se alun niin timpalle vaan, jos tässä yksi premi olisi kuollut. Flame thrower! Ai niin, meillä on tämä nykyään. Toi on, Fasse on level 6 Firebugi. Oho, katsotaan se melkein kuoli. Lol. No, sori. Sä kuolet nyt. Mutta joo, se meidän power levelillä olisi kyllä tuotti tulosta. Yeah! Ei! Tämä ei voi olla! Sinä voitit parhaani! Kaiken sen työn tullakseni liigamestariksi. Minun aikakauteni on jo ohi. Tämä ei ole reilua. Miksi? Miksi minun piti hävitä? En ikinä tehnyt mitään virhettä kasvattaessani Pokemonejani. Ai et vai? Nyt taistelee meitä vastaan, se oli aika iso virhe. Perkeleen saatanan helvetin vittu. Olet uusi Pokemon pornoliigan jehumies. Vaikka en tykkää myöntää sitä. No, fuck the dibbly doo. Tammi huutaa. Rieska! Jumalauta! Pois sieltä uunista. Joten sinä voitit. Onneksi vituun olkoon. Olet nyt uusi pornomestari. Olet kasvanut niin paljon siitä kun... Lähdit ruiskun kanssa. Rieska, sinä olet tullut ikään. Voit nyt lähteä baariin. Limppu, olen pettymys. Tulin, kun kuulin, että voitit Eliitti Nelosen. Mutta kun tulin tänne, sinä olit jo hävinnyt. Lol, hävisin. Limppu, ymmärrätkö miksi hävisit? Sinä olet unohtanut... käsitellä Pokemoniasi tuon uskolla ja rakkaudella. Ilman niitä sinä et ikinä tule olemaan metsuri. Rieska, ymmärrätkö, että sinun voittosi ei ollut vain omaa tekemistäsi? Sinun sitomisesi ja jakamisesi Pokemoneilla on mahtavaa. Rieska, tule kanssani. Lou. Oh, Professor Oak. Olemme vain kahdesta. onneksi vituun olkoon, Rieska.
This Killing Floor. Tämä on Pokemon Halli Mahdin hiton homman. Pokemon liigamestarit ovat kunnioitettu heidän hiton hyväksi käytöllään täällä. Heidän Pokemoninsa ovat nauhoitettu tuon halliin maineen. Rieska, sinä olet kestänyt kovaa tullaksesi pornomestariksi. Onneksi olkoon, Rieska. Olet, sinä ja sinun Pokemoninsi ovat hallitoon kuuluisia. Nyt. Epic Montage. Yeah! Timotee. Level 5-7. Testään tässä. Ihku pissiis! Ajattele, tämäkin olisi ihan alusta asti ollut. Meidän ensimmäinen Pokemon, mikä niin, minä pari. Niin. Tosin se kyllä välillä oli siellä boksissa, kun Makki oli tiimissä ja muuta, mutta oua. Fasse! Level 58! Fasse! Tennis! Level 58! Sandslasseli. Meidän uusimme. Kyllä. Yeah! Ruisku! Level 60! Himotappaja! Meidän tankki. Kyllä, level 60 himoa tankki. Ja Zinkki, level 56 roskamylly. Sekin on sieltä alusta asti ollut tiimissä. Mm. Se on tainnut olla ihan jatkuvasti. Mm. Pokédex rating. Hyvä, sinä yrität vaikeasti. Hanki esineen löytäjä minun aitsiltani. Tulee lopputekstit. Now it's time for us to reflect on our journey. Kyllä. Joo, tosiaan... Oota. What? Minä olin oota. No joo, oli kyllä yllättävän noin tämmöinen onnistunut pelikerta. Tietenkin siinä nyt vähän avitti se, että sä olit tässä mulla huutumassa aina välillä korvaa, että... Tosin välillä kyllä sitten, että ihan tarpeeksi, kun meitä oli näitä tappioita kumminkin. 4 kappaletta kaikkiaan, eikö se nyt oo? Iglu-partanus, se ei voinut periaatteessa mitään. No niin, Iglulla oli kyllä aika paska munkki vaan, kun se Sandslash veti sen slashin, niin... Shit happens. Niin. Tietenkin jos olisi heti vaan vaihtanut pois, mutta... Niin. Jos olisin älynyt, että se osaa sen slashin, niin... Niin, sinähän ja silloin sanoit... Ja Iglutin defense nyt ei oo mitään oikeastaan. Shigeru Miyamoto, amigos! Keksiä. Sitten meidän... Seuraavana lähti Chrissäs, meidän uskollinen Bellsprout, joka oli meidän kanssa niin kauan. Se oli kyllä oikeesti suuri menetys varmaan meidän pelin aikana. Oikeesti, se oli kyllä oikeesti hyvin koskettava menetys. Pernaki kuoli sitten kryptiin siellä Fujian salilla ja... Niin, sekin just noin aluksi hirveä työ ja vaiva nähti, että kun tehtiin siitä se victory-pelli ja sitten se meni perkele kuolemaan. Ja sitten Hinkka Saakeli meni kuolemaan siihen pikkuselta ravulta, vai joutui kiljotin. Loppu. The end. Joo, Hinkan kuolema oli kyllä aika nolo sinänsä. Random levelausmontaasia, niin se vaan kuoli. Ja näin. Katsotaanko tää alkuintro? Pelifriikki. Me ei varmaan siinä ekassa jaksossa ees katsottu tätä. Ei mä haittaa. Tin. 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 Mistäs me jatkamme? Se jatkuu tää. Oh my god! We are here! Mennä puhumaan äitille. Pitäisikö meidän joten saa tehdä uusi episodi nyt tähän vielä? Ei varmaan. Pitäisikö meidän käydä vaan tietokoneella katselemaan? Niin, mutta eikö tehdä semmonen memoria-episodi vielä tuohon loppuun? No. Tää on kumminkin niin pitkä jo, niin... No, okei. Okay. Niin, joo. No, näemme vielä ensi kerralla. Moi. Mm.